Joo, eli moi vaan taas kaikille, se olisi Rebellikälpeäs täällä. Tänään mä ajattelin, että mä voisin näyttää teille mun muokatut petsit. Mä en tuu näyttää näitä missään järjestyksessä, koska mä en muista, missä järjestyksessä mä oon tehnyt nää. Koska mä oon vuosia jo muokannut, niin vaikea muistaa. Anyway, mennään heti asiaan. Kuten te näette, tämä on mun varmaan, tämä on mun viimeisin kustomi. Se on yhden YouTubettajan inspiroima, jonka nimi on Omewrecker. Jos tiedätte, niin 5 pistettä jokaiselle, joka tietää. Ja kultatähti, tietenkin. Ja ei tässä mitään erikoista ole. Te olette nähnyt jotain. Anyway, seuraava. Sitten seuraava olisi tämmöinen kolje, joka oli itse asiassa feikki. Ja mä en tykännyt miltä se näytti. Niin mä päätin, että mä maalaan sille uudet silmät ja mä poistin sen vartalossa kaiken maalin. Ja tosi simppelin näköinen, mutta mä tykkään. Siinä on just semmonen katse, millaista mä hainkin. Ja Sitten seuraava olisi tämä, jonka mä tein todella tylsistyneenä, jonka takia tämä on tosi simppeli ja kieltämättä en tykkää kovin paljon tästä. Mä en tiedä mistä tää tuli päästä. Tosiaan feikkimäykästä tein tämänkin. Jos te haluatte, että mä teen videon feikeistä petseistä ja kuinka tunnistaa feikkipetsi, niin laittakaa kommenttia, please. Tän seuraavan te olette kans nähnyt, mutta mä halusin vielä näyttää tän, koska tää on todellakin yksi mun lemppari kustomeista, mitä mä oon tehnyt. Tää on tosiaan Eren Attack on Titanista. Tai sen kuuluisi näyttää siltä. Mä tiedän näyttääkö se. Mutta mä tykkään tästä tosi paljon. Siinä on tosi paljon yksityiskohtia ja on tosi ylpeä tästä. Vaikka mä teinkin aika pitkä aikaa sitten. Miten puhutaan? Aikoja sitten tämän tein. Te ole enää kameralla. Okei. Sitten seuraava on tämä Tricon inspiroiva kustomi. Tosiaan Trico on tosta The Last Guardianista, joka on videopeli, jota Jacksepticeye esim. Pelas. Se on se iso kissa-lintu-juttu, mikäli onkaan, en mä tiedä. Mä tiedä miksi sitä kutsutaan Tricoksi tietenkin. Mutta niinku. Anyway, mennään seuraavaan. Sitten on yksi vanhemmista kustomeista. Mä tein tän tosiaan viime vuonna joskus kesällä. Oli tylsää. Ja tässä on alkanut tulemaan karvaa tähän, tai tarttunut karvaa tähän kustomiin, kuten varmaan huomaattekin. Koska mä taisin laittaa tähän päällyslakan, jota mä en enää nykyään laita, koska mitä järkeä mä näillä leiki, niin ehkä joskus teen videoita, mutta en leiki. En varsinkaan näillä tee mitään videoita, vitsi, nää vaan istuu mun hyllyssä. Anyway, sori muuten jos mulla on mä kuulostan sairaalta, mä olen sairas. Ja sen takia mä teenkin tätä videota, mulla on tylsää ja mä oon sairaana koska mä oon sairaana kotona. Ja tuskin teitä kiinnostaa, mutta silti. Ja tosiaan tää oli sen Popular Tanskiksen inspiroiva, jos ette pystynyt
kertomaan. Ja sitten seuraava on tämä, joka on taas animen inspiroiva. Mä en tykkää animesta kovin paljon. Mä en oo anime-ihminen, mutta mä oon kattonut 2 animea, joista nämä on Eren ja tämä Juno tosta Future Diarysta. Or Future Diary. However you wanna say it. Mutta niin, tää on kesken, koska mä en jaksanut tätä vartaloa alkaa maalaamaan, koska mä halusin tehdä sille semmosen schoolgirl outfitin, mutta eipä tullut ikinä tehtyä. Tääkin on varmaan vuoden vanha kustumi. Jos olette nuorempia, niin en suosittele katsomaan tätä animea. Se on vähän raaka, kuten varmaan kustumistakin huomaatte. Mutta juu. Sitten on taas yksi vanhemmista kustomeista, jonka mä lakkasinkin. Täällä on korvasta alkanut lähteen maali, mutta mä tykkäsin tästä silloin, kun mä tein tän. Mä tiedän. Mä tykkään näistä väreistä. Mutta silmät on vähän niinku, mitä ihmettä näille tapahtui. Ei hajuakaan, mutta silti. Joo, tästä on alkanut lähteä maali, koska tää on niin vanha. Eipä mulla paljon tästä kerrottavaa ole. Niin. Tän nimi oli joku Pastellik tai joku semmonen tosi kringe. Lol, mä käytän kringeä 2017-luvulla. Anyway, tääkin on tosiaan lakattu, tää on tahmanen, tosi ärsyttävää. Ei kannata lakata teidän tai niinku päällystää teidän petsejä semmosella akryyliväripäällysteellä, varsinkin jos se on glossy tai kiiltävää, kuivuu kiiltävänä, niin se on varmaan tahmasta, niinku toi mun oma. Anyway, seuraavana on tämä Danskis. Tosiaan tosi simppeli. Tää oli yksi ensimmäisistä kustomeista, joille mä pystyin tekemään tosi silään maalipinnon. Ja mä olin tosi ylpeä tästä sen takia. Mä laitoin kiilettä sen silmiin. Tai glossia. Sitä tahmasta. Joten se ei ole kovin tahmanen muualta. Joo, mä en tosiaan nimeä mun noita kustomeita, enkä petsejäkään juurikaan. Paitsi ehkä pari on nimennyt, koska ne tarkoittaa mulle, tai niillä on paljon merkitystä mulle. Mutta anyway. Ihan sama. Mä sanon ihan liikaa anyway. Sori. Sitten on taas YouTubeajan inspiroiva kostumi. Tää on tosiaan Sam Gladiator YouTubes. Se teki semmoista Yandere Minecraft School roolipeliä. Mä koitan suomentaa samaan aikaan, kun mä puhun englantia. Oi herra jumala. Juu. Tosiaan. Semmonen. Tämänkin mä tein joskus kauan aikaa sitten, kun mä katsoin vielä sen videoita. Nyt mä en enää katso sen videoita juurikaan. Sen pää liikkuu tosi vähän. Se oli äsken jumissa. Se menee niinku tolleen. Se on pää kallellaan koko ajan, koska tää painaa niin paljon tää Knerotite. Jota mä käytän näihin tukkiin jne. Mulla ei tällä hetkellä ole sitä. Mä meinasin kustomoida itselleni ton maskotin, mutta postissa tulossa vasta sitä. Sitten taas vanhempi kustomi. On tosi paljon vanhempia, koska mä tykkäsin vanhempia kustomeita, koska mä tykkäsin kustomoida silloin vuosi sitten tosi paljon. Ja mulla oli niin monta petsiä, joita mä halusin kustomoida. Tää on tosiaan aito seisari, jonka takia mä olin todella surullinen tästä. Koska tää ei ole kovin hieno mun mielestä. Ja varsinkin kun tässä on nyt karvaa. Tähän on tarttunut kaikkea ja tosi huono maalipinta. Näkyy läpi. Mutta ei sille maha mitään. Voitteko en pidä fokosissa tätä? Sori.
Mitä tästä kertos? Mitä? Mä tiedä. Suurin osa mun OC:ista tulee, original charactereista tulee mun päästä ihan sillä sekunnilla, kun mä alan maalaamaan, joten vaikea kertoa mitään. Ei tällä ole mitään nimeä tai mitään, mä tiedä. Mitä mä selitän? Sori. Mä oon väsynyt. En nukkunut viime yönä yhtään. Ei ollut kovin viisas ajatus. Miksi mä kerron teille mun elämästä? Hyvä kysymys. Nyt yksi uudemmista, tai no NS uudemmista kustomeista. Mun kamera lopetti kuvaamasta jostain syystä. Mä en ymmärrä ollenkaan. Mutta joo, tosiaan, kuten olin sanomassa. Tää on niiltä ajoilta, kun mulla alkoi loppua kiinnostus kustomointiin. Mutta ei se tietenkään ole loppunut vieläkään se kiinnostus, koska mä teen vieläkin kustomeita. Mutta mä pidin pienen tauon tämän teon jälkeen, koska en mä tiedä, mä oon semmonen ihminen, joka ei pysty tekemään yhtä asiaa koko ajan. Monta kuukautta peräkkäin, you know. Mulla pitää olla monta harrastusta. Ja sitten yksi mun hirveimmistä ehkä kustomeista, koska tällä lähtee maali naamasta. Mä en tiedä minkä takia se lähtee. Vai en mä ymmärrä. Laitoin vissiin niin vähän maalia tähän. Tai sitten se johtuu siitä, että huono maali alkaa vaihtaa väriä. En tiedä. Mutta juu, se on tämmönen joulukustomi, jonka mä tein joskus toissa jouluna ehkä. En mä tiedä, sillä on jouluvalot ja jouluhattu ja joulupaita ja mitä liian onkaan, mä tiedä. Mä en tiedä minkä takia mä tein tän, koska mulla oli tämä ruma petsi, josta mä en tykännyt ollenkaan. Sitten siitä tuli vielä rumempi. Ai mua. Joo, tosiaan ihan hirveässä kunnossa. Mä varmaan tuun heittämään tän roskiin, koska mä en jaksa oikeasti kustomoida tätä uudestaan. Sitten on taas vanhempi. Tämmönen liskovain. Mä en tiedä, mä testasin tuputusmekanismia, jos sitä voi kutsua siksi edes. Tein tämmösiä pieniä gradienttejä vähän kaikkialle keltaisella. Tää oli taas semmonen kustomi, jonka mä tein ihan koska mulla oli tylsää. Ja joo, ei mulla mitään muuta sanottavaa tästä vissiinkään. Mä olin just saanut tän sinisen maalin, niin mä halusin varmaan sitäkin testata. Juu, se on semmonen vähän tyhmä, mutta ei se mitään. Joskus asiat on tyhmiä. Mitä mä selitän, sori. Yksin kotona ja mulla on tosi tylsää, joo. Taas yksi vähän vanhemmista kustomeista, joille mä maalasin uudet silmät silloin joskus. Tosiaan lumileopardi, tämmönen pentu. Tällä ei ollut häntää, niin mä en tykännyt tästä. Ja tää oli muutenkin keltainen normaalisti. Niin ei ollut minun suosikki. Tai semmonen rumakeltainen. Kyllä mä tykkään keltaisesta, mutta niinku semmonen rumakeltainen ei oo kovin mukavaa. Ei oo kovin mukavaa. Väri ei oo kovin mukavaa. Mitä ihmettä? Selvä. Moving on. Joo, se on vaan tämmönen lumileopardi, jonka mä tein, koska mä inspiroiduin yhdestä jutusta. Sitten on yksi vanhemmista kustomeista, josta mä oon aika ylpeä. Tää on mun ensimmäinen Knedatide Custom, minkä mä tein. Lohikäärme, tosiaan. Tämmönen suomi-lohikäärme. Olenpa isänmaallinen, todellakin. Go Suomi. Hakkaa päälle pohjanpoika tai jotain. En mä tiedä. Sori.
Pitää pyytää koko ajan anteeksi, sori. Juu. Sillä on paljon pisteitä ja kaikenlaista muuta juttuja. Tää on yksi mun ensimmäisistä kustomeista itse asiassa. Ja mä oon tosi ylpeä tästä vieläkin, koska tää näyttää oikeesti niinku lohikäärmeeltä ja se on siistiä. Joo. Ja tää ei oo muutenkaan alkanut menee huonoon kuntoon, kun mä maalasin tän niin monta kertaa. Niin, ei oo alkanut maali meneen haileemmaksi tai mitään semmoista. Sitten taas yksi niistä kustomeista, jonka mä tein silloin, kun mä en enää alkanut kiinnostaa kustomointi. Sen takia tästä tuli aika hirveä. Professional YouTuber. Joo. Semmonen. Aika ruma mun mielestä. Koska tää on feikki kissalaki vielä, niin tekee tästä entistä rumemman. Mutta mä en tosiaan oo vaihtamassa yhtäkään mun kustomeista. Ellei mulle tarjota jotain hyvää. Okei, kauhea gold digger, sorry. Joo, mä en oo vaihtamassa yhtään mun kustomeista tai myymässä tai antamassa pois. Koska niillä on tunnearvoa ehkä pikkasen. Ja sitten on yksi mun mitä mä vihaan kaikkein eniten. Yksi niistä petseistä, joka on tämä Pomeranian koira. Mä en ymmärrä minkä takia mä kustomoin tän. Se Pomeranian, joka tämä on, jota mä en ollut maalannut vielä. Se oli ihan hyvässä kunnossa ja se oli yksi mun lemparipetseistä ja silti mä maalasin tää. Mä en tiedä mitä mulla oli mielessä silloin kun mä tein sen, mutta tästä tuli tosiaan aika hirveä. Mä tuun joskus ehkä repaintaan tän vain koska kallis tämä pohja. Mitä mä käytin. Voi. Ensimmäinen kaatuminen. Ei oikeesti. Sori. Miksi mä pyydän koko ajan anteeksi? Pitäis lopettaa. Ja oi Joo. Pistetään toi äkkiä pois. Ja sitten on vielä pari jäljellä. Musta ainakin tuntuu, että mulla ei ole enempää näitä kustomeita. Ja sitten on taas tämmönen vanha. Yksi niitä, jonka mä tein silloin, kun mä sain Knerataittia ekaa kertaa. Tää on Arcanine Pokemonista. Mun lempipokemon. Jos ette tiedä, niin fun fact right there. Joo, tosiaan tässä on kans alkanut maalipinta jotain tekeen, en mä tiedä. Tommosia keltaisia läikkiä. Mä ajattelin joskus, että mä maalaisin tän uudestaan, mutta mä en oo jaksanut vieläkään. Joten se on nyt vaan tämmönen ruma. Kyllä mä tykkään tästä millainen tästä tuli, mutta noin maalipinnat on vähän niinku silleen surullisia. Oho, pohjakin on aika surullinen. Mä selitän tänään tosi paljon. Ehkä tää on mielenkiintoista joillekin. Ja sitten viimeinen kustomi, joka mulla on tossa noin ainakin, on tämä Cave Storyn inspiroiva kustomi. Tää on tosiaan, mä unohdin sen nimen, jonka tää on siitä Cave Storysta. Mä en oo tosiaan mikään maailman isoin Cave Story-fani. Mutta mä päätin tehdä tämän, koska mun yksi kaveri tykkäsi Cave Storysta. Ja juu, sillä on kaulahuivia ja hattu ja mitä onkaan hansikkaat. Eipä mulla paljon muuta sanottavaa tästä ole kai. Tuli yllättävän hyvä ollakseen yksi ensimmäisestä mun tekemistä kustomeista. Joo, eli se oli siinä. Kiitos kun katoitte. Tykätkää, jos tykkäsitte videosta. Disliketkää, jos ette tykännyt videosta. Supatkaa, jos petsivideot on kiinnostavia. Ja kommentoikaa. Mä tykkään lukea kommentteja. Ne on todella
kivoja. Okei, tästä kamerasta loppuu koko ajan muisti. Älkää hankkiko 8G GPn muistikorttia, jos alatte tupaamaan. Ja joo, mun piti sanoa vielä. Moro!